mä olin todella kiimainen eräs päivä vuosia sitten ja töissä jo tein päätöksen, että tästä kun mä lähden, niin mä käyn ostaa. Mä käyn ostaa tota kumipillun keltaisesta ruususta ja hoidin hommat. Ja tiiäks, se, niinku se on siihen, just siihen sekuntiin asti, kun sä tuut, niin se on tosi hyvä idea. Mutta sillä sekunnilla, kun se nalli laukee, niin sul tulee semmoinen, niinku, että kaikki sun niinku, esi-isät niinku, on sun selän takana. Ja sit niinku, ainoa lause on, what have I done? Ja tiedättekö, kun se täytyy pestä. Et niin. Sä voi vaan jättää niitä niinku kuteen sinne putkeen, aivan, niin aivan. Se wash of shame, joo. Kun niinku, joo. Oh my,